tossa lyödä. Ois saanut. Mitä vittua? I can like cosplay. I'm so scared to kill everyone. Fucking chicken jockey, mate. I don't wanna know. Please hit specs so I can double glove. Mitä? What the fuck? I don't I will take it. Do I have to? I can. Oh, you already said you ticket it, so good luck. 95 HP ticket, it's crazy. That's a fucking chicken jockey, mate. You can go crazy after the base. Nyt sait mennä taaksepäin. Okei. Well, ei voi. On the stealthiest and the most agile man can use. Niin, vittu. Mä halusin info vittu rettuu. Sit kun mä menen tällä, mä pääsen vankilaan. Mitä sitten? Sä voit laittaa korillan päälle ja kävellä pois sieltä vaan. Spämmää. Tässä tehdä silleen, että saisit mennä siis korillan teleportilta päälle. kun siellä siis papapsi niinku teleportille niinku safeistikin, tiedä. Ei se on niin hauskaa. Hey guys, look who's here. Niin iso säppä. Mitä vittu? DD. Jengi vetää vittu DD. Vittu mut tietää! Vittu mä rynnin läpi. Ei jumalauta. No niin, väylä aukee. Siitä. Ei, sulla on summerpaita onneksi. Antaako sekin vähän? Oho, noikin Joo, paljon. antaa vähän höpöä. Mennään ihan rauhasta. Ja Kyllä. kerran mä tipuin joku, mä misklikkasin. Missä tekee? Tää on vähän niinku sotemaa, se ei juoksis. Plantikat vaan. Toikin skippi. Ei, joku vetää vähän parrakeita sieltä. Ota siis pari prayer-pottuja ja kalaa mukaan lattialta. Totta. Mä en passu asioita. Mä en teille skivitari, mä laitan taisteleekin. Mä en kattonut. Mikä vittu sieltä tippaatti? Kaikki apina pois. Paljon kevempi fight ottaa ihan 1-1. Niin, se on ollut ihan jännä nähdä, että kumpi voittaa. Tai kyllähän me tiedetään kumpi voittaa, ei se on niinku mikään competition. Onko se show? Victorious. Niin joo. Sitten vähän mietinkin. Onkohan kukaan koskaan tappanut tätä normaalisti? Joo. Haro. Täällä on hyvä kontentti. Kato tota Osta Se osko täällä pelleilee. Kertoo, että siellä on tavarat on haudassa ja mies on täällä ilman tavaraa. Se ei avannut shortcuttia, niin jos se kuolee, niin se joutuu vetämään se koko meissin uudestaan. Eikö sä vasta mennyt 4 tuntia 15 minuuttia päässyt Monkey Madnessista tähän kohtaan? Tää on falsikkoa. Tää on vittu propagandaa. Kuka kalkkaa depsit, onks parempi pitää akkurata vai? Meitsi kauppaa. Se on ihan varmasti parempi akkuratella. Akkurata varmasti. Mä käyn kattoo Gearscapein nopea. Käy kattoo. Nyt käydään kattoo DPS Mikä tän Wiki nimi oli? Krukki. Ei, se on ihan Oh my god. Käy keuliin. Fumblaa tulee Käy face keuliin 2 yksi. vittu. Et uskalla tankkaa yhtä, ota yksi tankkaa. Nyt siihen perään yksi. One for the team. Nössö. Siis yhdessä voit tankkaa, sulla on 57 HP. Mä en meinaa. Se on lifestealaa. Niin se Jos sä taimaat, niin sä voit digittää tuolla Helldragonilla. Digittää tuolla hostabilla. Houstonilla. Se on aika traaginen digitti. Nyt spawni.
Milloin vaan, ihan milloin vaan. Jumalauta. Oi. No niin. No? Palaa. Ei mitään vinkkejä. Mä tiedän tarviks niitä. Ja hyvä meni. Apu. Siellä on. Siellä on Salve ja pari rappukaa siellä. Jos kirja Mitä se siellä on maksaa? mukana, 16 et sä milliä. laskellut siellä. Aika halvilla 16 milliä vaan. Ei! Oi. Oh my. Ei sitä sanottu, että Deathscofferissa on rahaa, vai oliko se vaan toi Oh ton my homman God. hinta?